Ja. Moi! Täällä on Adju, tää on mun toka vlogi, joka kertoo mun viikonlopusta. Ja siis, niin. Mä oon ottanut täällä kuvia. Syönyt mustikkapiirakan. Melkein kokonaan. Se on ihan sika iso. Mun olisi pitänyt syödä se puoliksi ton tyypin kanssa, joka tulee kohta. Ja sit mulla on tää sipsejä ja leipää. Mut sipsit on mulle, leipät on ankoille. Hävis. Ja niin, tästä tulee mun vieras. Voilà, tässä on... Ai. Sister from different sister. Mulla on ääni! Mä kuulosin niin enää puheelta. Ja siis joo, tässä on Aino. Hei! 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 Moi, tässä on tää mun kaveri Aino. Moi! Se on mun pikkunen. Oi jumakauta. Äsken me jouduttiin lopettaa sen takia, koska mun kamera ylikuumeni, mä alan liukuu. Kävelee. Tarkenna. Kiitos. Meidän piti olla... Oho! Oho! Tää ei oikein halua tarkentaa, mut siis... Me heilutaan silloin. Joo, sori, että heiluu tälleen, mut siis... Kävellään. Tää on ihan ilma. Kaadun kohta johonkin. Mut siis... Juu. Aino, tule! Sori, pakko katso nyt. Kuvaakse? Kuva. Mun pitää tuossa kuvaa sitten. Vaikka on ihan lisätä aivan kuvamassa ajasta. Mä otankin video. Katso. Shani Bralt! Ihana kuva, lähetä toi mulle. Joo. Kuinka se sattumalta vaan sillä Sattumalta. Mut siis joo. Eli nyt me ollaan kävelemässä Seurusharsit pois. Ja sitten matkaamme kohti kotia. Ja niin. Mut siis joo. Nyt me ollaan tässä sillalla. Ei se olekaan niin hieno, mutta tosi ihana. enemmän aurinko. Mulla lähtee ääni taas. Joo, miksi kaikki kattoo mua? Älä ei ota niitä ilmeitä. Kattoo mua väheksyvästi. Niin. Mä ainoan pakotin kantamaan tota. En mä saa hetken. Oi juma, kamera painaa. Mut siis joo. Me mennään nyt joten moikka!